No niin, terve terve. Tässä on perjantai ja ihan tässä pikku chip tuningia tässä. Tässä vähän piirejä pitäisi kirjoitella. Ja ihan tämmönen klassinen chip tuningi tässä mun vanhassa kivikautisessa Ekussa. Niin kokeillaan vähän uusia launch-juttuja. Ja onhan tällä viikolla vähän muitakin asioita tässä kokeiltu. Mähän laitoin ahtimen isomman pakopesän. Tässä kuva verrokiksi. Eli eilen vaihoin pakopesän. Vanha oli 091 AR ja uusi on 1.10. Eli merkittävä kokoero, mutta niin vaan yllättävän vähän vaikutti ahtimen tekemään paineeseen. Mä oletin, että se olisi ollut vähän isompikin vaikutus, mutta noin puoli baaria tekee nyt isoahdin vähemmän töitä kuin aikaisemmin, vaikka kokonaisahtopaine on sama. Et nythän pikkasen pienemmät ahtimet tekee enemmän töitä. Et se on silleen suuntaan tavallaan oikea. Et olisin toivonut, että se sit 3 baarista tippuisi siellä lähemmäksi 2 baaria se ison ahtimen tekemään paine, mutta suunta on oikea. Isompaa pakopesää mun mielestä ei ole tarjolla, sit pitää vaihtaa vähän eri siivellä oleva ahin tohon. Sitten löytyy iso S300 ja ehkä jakamaton pesä sit siihen. Mut nyt on tosiaan jaettu. Mut joo, ei tässä mitään. Nythän mä kuitenkin tässä rupeen vähän chip-tuningia ja sit mä varmaan kuvailen jotain, katsotaan miten se launchi tossa toimii. Et huomenna ois vesivehmaan kisat, käytännössä kauden viimeiset, niin yritetään jotain siihen. Nonni. Noni, sinne meni file. Tää on muuten yksi asia, mikä vähän rajoittaa tot mun auton nopeitten aikojen ajamista, koska tää Eku on niin vanha 90-luvun Eku, niin tää niin hidas. Tää loppuu laskentateho näillä kierroksilla, mitä mä ajelen, niin mun täytyy vaan jotenkin vähän luovia siitä ohi. Sitten täältä vaan. Noin. Mulla on tossa nyt 3 tunea. Tuneet on periaatteessa kaikki samoja. Muuten paitsi että lähtökierrosrajoite on 5100, 5200, 5300. Katsotaan, jos joku niistä olisi semmonen toimiva. Nyt mä laitan tähän sisään ton alimman eli 5100. Koska mä haluaisin lähteä vähän matalimmilta kierroksilta mitä aikaisemmin. Niin lähdetään sillä kokeilemaan. Noin. Piiri hommii, piiri leikkii. Noin. Tää on tätä klassista chip-tuningia. Noin. Nonni. Ei oo tän kummosempi homma, mutta noniin, savutetaan sitten vähän. Katsotaan mitäs. No niin. Hyvää lauantai huomenta. Täällä ollaan valmistautumassa jo lähtöön. Auto käy tasaisesti niinku
Kuuluu. Joo, harmittavasti tuli yöllä voimakkaasti sadetta. Nyt on toi tiet aika märkiä tossa kun ajelin tänne tallille, ja auto paskaantuu, mutta eipä sille mitään voi, kunhan ei nyt päivällä sit sada, että päästä ajamaan. Joo, toi tosta lämpenee hetken aikaa, niin mä lähden tosta huruttaa vesivehmaalle ja katsotaan sieltä sitten jotain raporttia. Ollaan tässä vesivehmaalla ja vihdoilla päästy ajamaan ja onkin tässä ekan veron vetänyt jo. Tää tuli vähän äkkiä tossa kun oli näitä paljon kavereita tässä vieressä. Ei kerennyt semmoista introa ottamaan, mutta ja sit tää viivästyikin tää aloitus 1,5 tunnilla, kun tässä tosiaan tuli vielä sade tossa 9 jälkeen. Niin nyt pääs ekan vedon vetää. Ajattelin kokeilla semmoista uusinta softaversiota, mutta ei ollut hyvä. Ja oikeastaan 3. vaihe ei mennyt sisään, niin siinä meni kaikki pieleen, että se oli semmonen 12,5 karkeasti. Niin. Mutta joo, täytyy ensi vetoon vähän skarpata, yrittää laittaa semmosen vanhan periaatteessa hyväksi havaitun softan sisään ja sit vaan kuski opettelee vielä ajamaan. Niin. No, se on kuskista kiinni niinku aika useasti, mutta alright, katsotaan mitä tapahtuu. Lisempää kohta. No niin, terve! Jäi kentältä vähän raportointi vähi, kun päivä oli oikeastaan semmonen hyvin mollivoittainen. Kelin suhteen kuitenkin, ja vaikka aamu näytti ehkä hetkittäin ihan hyvältä, mutta sehän sitten kuitenkin odotettiin sit sadetta ja sitten se sade tuli ja sitten kun se kuivui, niin sitten odotettiin seuraavaa sadetta, että oikeastaan ikinä päästy kunnolla ajamaankaan. Niin sitten mä kokeilin tässä vähän eri softaversioita, niin se meni vähän niinku niitä kokeillessa, että ekahan oli niinku, se meni ihan pieleen. No siinä oli ihan hyvä lähtö, mutta muuten meni pieleen, että 3 ei löytynyt. Ja no toka lähtö oli ihan semi-ok, se oli joku 11.92 tai joku tämmönen. Ja 194 loppu, että se oli niinku ihan ok. Ja sitten 3. lähtö tuossa iltapäivällä, no se oli tosi liukkaan oloinen. Niin se oli, mitähän se oli? Se oli joku 12.0 tai joku 11.99 tai joku tällainen. 12.0 se taisi olla. Niin suditteluksi meni sekin. Sitten mä ajattelin, että mä tuohon iltapäivään laitan vielä 200 kierrosta vähemmän lähtökierrosta. Niin. Mut niin vaan se
pikku ripasu vettä, vaikka asfaltti ja kenttä pysyy kuivana, niin siellä vihellettiin peli poikki, ja vaikka se oli hyvä ajoaikaa vielä, niin jäi sitten kokeilematta se vielä sitten. Että olisiko siitä mitään tullut sitten, en tiedä, mutta tänään taas tällaista, että 3 vetoa. En tiedä, onko mun vaihelaatikossa nyt jotain pikkujuttuja jo pikkuhiljaa tässä, kun tuntuu, että 3. pykälää ei löydy nyt aina ihan joka kerta. Et nytkin oli taas ongelma löytää 3, niin täytyy katsoa, että onko meillä joku vaihe vivusta vähän siirtynyt tai joku muu homma, koska aikaisemmin se on löytynyt ihan hyvin, niin en tiedä mikähän siellä nyt mahtaisi olla. Posin kautta tietenkin lähdetään taas liikkeelle, että auto pysyy ehjänä. En tiedä, toi pumppumuutos ei ehkä tuonut semmoista teholisäystä, mitä ajattelin. Ainakaan yläpäähän. Et se ehkä tuntuu, että sit tuli enemmän syöttöä tuohon alakierroksille kuin yläkierroksille, niin mitähän nyt olisi parhaassa vedossa loppunopeus 194, mutta siinä nurkilla 192, 193 se on yleensäkin ollut, että ei se hirveän kaukana, että varmaan siinä on se, siis ehkä se joku heppa parisella voi enemmän olla, ehkä 5, että saa ehkä se 1,5 kilometriä lisää loppunopeutta, mutta en tiedä, onko se sen väärti, että se tolle rynkyttää tuossa tyhjäkäynnillä, mutta onhan se vähän semmoista show-arvoa. Niin. Mutta joo, täytyy vielä tuossa katsoa, että jos mä nyt tuossa innostun vielä tässä, kun on kuitenkin kuiva keli ulkona, niin toistaiseksi, että jos vaikka jotain pari neppaisua tuossa vielä kokeilisi tuossa lähiasfaltilla, että kokeilisi vaikka 0-100, että olisiko siinä mitään semmoista pientä, mutta tää oli varmaan tää kausi tässä sitten ajojen osalta, ainakin tälleen niin kuin virallisten varttimailien osalta. Oikein niin kuin päässyt oikein ajamaan. Tänäänkin oli niin kuin tosi paska päivä sillä, että auto oli, mutta jos olisi päästy ajamaan, niin tänään olisi päässyt varmasti joku helposti 5-6 kierrosta vetämään. 6 nyt ainakin. Ensinnäkin ajot alkoi 2 tuntia myöhässä. Sitten sen välissä oli joku tunnin breikki. Tuliko vielä 1 pikku breikki, mutta siinähän ei se asfaltti edes kastunut. Mutta siellä oli kuitenkin taas jonkunlainen tauko. Ja sitten tuossa 4:30 aikaan tuli semmonen, että pari tippaa tuli maahan. Sehän oli ihan kuiva se asfaltti, niin vihellettiin peli poikki ja se oli siinä sitten. Vaikka siinä olisi kyllä todella hyvin päässyt ajamaan. Mutta no, tätä se on. Kaikki asioihin ei voi vaikuttaa. Että tällaista tällä kertaa taas kerran. Että ei jäänyt oikein mitään tästä käteen. Että kokeillaan juttuja vähän erinäköisiä, mutta kun ei oikein onnistu mikään. Tai siis sanotaan, että jotkut asiat onnistuu ehkä paremmin kuin toiset, mutta kun siinä tapahtuu sitten taas eri asiat, mitkä taas sitten pilaa ajoja, niin se on vähän semmoista nuoralla tanssimista, löytää semmonen hyvä tatsi siihen hommaan. Ja sit tatsia kun nyt ei ole tämän auton kanssa tänä vuonna oikeasti löytynyt, niin en tiedä, täytyy katsoa mitä tuossa kehittää vielä. Niin. Mutta kiitos kun taas katsoit, niin katsotaan ensi jaksossa mitä ihmettä me silloin keksitään. No niin, moi moi!